Drone-ala tuli isosti tunnetuksi vuoden 2022 alkupuolella helmikuusta alkaneen Ukrainan sodan myötä. Se tuli niin tunnetuksi, että sen jälkeen minusta tuntui, että kaikki tietää, mitä drone-ala on jopa paremmin kuin me täällä Nordic Dronesilla itse. Se toi tietysti valtavasti myös huomiota. Monella asiakassektorilla on mietitty miehittämättömän ilmailun mahdollisuuksia. Nyt ne konkretisoituu sekä tarpeina että myös toimialaan tuli valtavan isoja budjetteja sinne hankintapuolelle. Nordic Drones kehittää ja valmistaa miehittämättömiä ilmailujärjestelmiä erityisesti teollisuuden ja viranomaisten tarpeisiin. Erikoisen tekee siitä se, että voimme integroida melkein minkä tahansa sensorin, anturin tai hyötykuorman, jonka paino on alle 2,5 kiloa. Nordic Drones tekee hyvin erikoisen tarpeen tuotteita. Meidän sektori on kovin kapea tämmöinen niche. Otetaan niin päin, että Volkkari tekee pakettiautoa, mutta kun haluat siitä poliisiauton tai ambulanssin, se on erikoistyötä. Ja meidän kilpailuetu on tehdä teollisuuden tai viranomaisten erikoistarpeisiin ratkaisuja, joita ei yleisiltä markkinoilta löydy. Silloin esimerkiksi sensorien kehitys tekee sitä, että vuosittain tulee uusia sensoreita, uusia kameroita, uusia hyötykuormia, joita täytyy saada integroitua droneen. Ja valmismarkkinoilla se ei ole mahdollista, jolloin me tätä customointia, asiakastarveratkaisuja pystytään tekemään. Ja kun meillä on oma suunnittelu, oma valmistus, oma huoltopalvelu, niin erikoistumalla me saadaan se asiakkaan erikoinen tarve ratkaistua. Ja siinä vaiheessa, kun asiakas onnistuu, me onnistutaan. Nordic Drones on perustettu, lähtenyt Juhani Mikkolan toimesta ja Juhani Mikkola on asunut Muuramessa, jolloin juuret ja sydän on Muuramen päästä. Toinen kasvuedellytys on tietysti ollut Jyväskylän kaupunki tuossa vieressä, jonka uraa uurtava kaavoitus- ja kaupunkisuunnittelutyö otti ensimmäisenä varmaan Pohjoismaissa dronen hyötykäyttöön. Täällä on ammattikorkeakoulua, korkeatasoista ammatillista koulutusta ja yliopistotasoista toimintaa. Valmiita osaajia koko markkinasta ei löydy, niin tämä nuorekas, oppimishaluinen ja teknologiapohjainen kaupunki niin luo meille pohjan löytää osaajia. Sen lisäksi löytyy laboratorioita, löytyy testiolosuhteita, eli kyllä tämä monimuotoinen teknologinen ympäristö ja kehittämispääty, myös ihan softa-osaaminen Jyväskylässä on erittäin korkealla tasolla. Ja varsin moni toimija toimii viranomaiskentässä samojen tahojen kanssa, jolloin verkottuminen on luontaista. Yrittäjähenki seudulla on varsin korkealla tasolla ja on viime vuosina tuntunut vain, että niin kun kehittyy ja saa uutta voimaa ja uutta energiaa. Täällä on hyviä erilaisia ohjelmia ja kasvuyritysten alusta paikkoja kehittyä kasvaa. Samoin äsken mainitut yliopistot ja koulutukset ja muut niin tuottaa kuitenkin uutta tietoa ja uusia ihmisiä, joka osaltaan sitten ruokkii tätä kasvavaa yrittäjyyden kulttuuria.